No niin, sieltä kuule rullailee meidän lentokone tankilta ja ois vihdoin meidän vuoro lähtee. Tai teikäläisen vuoro lähtee koittaa, miltä tandem hyppääminen tuntuu. Joo. Mimmoset fiilikset? Kyllä se kuumotus sieltä hiipii sit vähän myöhemmin. Vielä ei ihan vielä jännitä. Kauheesti. Ei kauheesti vielä. Joo. No kyllä mä uskon, että tuo koneessa pieni pikku tärinät saadaan. Viimeistä siinä kun koneen ovi aukee. Joo, sen mä uskon. Alas kuitenkin. Joo. Alas tullaan, ettei ton ylös ei kyllä jäädä. Se on varma. Ihan oikein. Yes. Mut tehdään me hyvä hyppy. Tällästä! Meillä on kuule varjo auki ja kaikki hyvin! Harvinaisen hyvin! Chill! Mä en tiedä. No, täällä me ollaan Porin päällä. Vähän erilaiset näkymät kuin töissä. Mä veikkaan, että säkin tykkää pyörii. No jos tyttöystävä tekee, niin kyllä minäkin teen. No niin, sitten vaan vasen käsi ylös ja... Oikein pistetään alas. Aha. Aivan sairasta. Niin suoraan. Hei, tämmönen menopeli, tää laskuvarjo on. Tää voit kääntää sit oikeelle. Pehmeä laskeutuminen. Näin, saatiin vielä varjo tänne etupuolelle. Onneksi alkoi ekat laskuvarjohypyt. Kiitän. Ensi fiilikset. Sanoin kuvaille mahtoni. Ei oo kyllä toista samanlaista. No ei oo. Ei mitään. Kiitti, että tulitte ja tervetuloa kaikki muukin mukaan.